Ulkoministeri Ilkka Kanerva ei näe dramatiikkaa Venäjältä EU-maihin lähetetyssä patsaskistaa koskevassa kirjeessä. Venäjän ulkoministeri Sergei Lavrov lähetti jyrkkäsävyiseksi luonnehditun kirjeen huhtikuun lopulla kaikkiin EUn jäsenmaihin. Kirjeessä Venäjä toi esille kielteisen kantansa patsaan siirtämiseen. Kanerva kommentoi kirjettä iltapäivällä esitellessään uuden valtiosihteerinsä. Ei tämä kirje edustanut mitään sellaista dramatiikkaa, että se nyt olisi jonkun suuren mielenkiinnon kohteena. Minusta se oli täysin normaali puheenvuoro, jonka normaali puheenvuoron argumentit kaikki ovat olleet nähtävissä venäläisten julkisuudessa käyttämissä puheenvuoroissa. Tässä ei ollut ei ensimmäistäkään mielestäni sellaista huomiota, joka olisi ihmetyttänyt, että ai jaha, tälläkö tavalla he näkevät asian. Ja illan A-talk jatkaa Viron ja Venäjän kärhämöinnistä.